Aleksi Arvela, viime pelistä kauden ensimmäinen pistemenetys. Millaisia ajatuksia tässä kohtaa pelistä? Se oikeastaan kasahti se 3 pistettä siihen, että puolustuksessa nukahdettiin se 3 kertaa, ettei vastusta oikeastaan sit sen koommin saanut mitään vaarallisia maalipaikkoja, mutta hyvin tultiin silti vielä tasoihin 3 kertaa. Sitten Mattias Papp kävi vielä 2 kertaa pistämässä pallo maaliin. Tuliko semmoinen olo, että itsekin haluaisi lähteä vähän hyökkäämään? No ei tullut, ei. Mä vaan ihmettelin siinä ensimmäisessä maalissa, että ketä se, mä luulin, että Ellu laittoi se sisään, mutta sit yhtäkkiä se on Mattias Papp. Mä ihmettelin, missä mies on, mutta ei mitään, jos noin kovaa painaa maaleja, niin miksei? No, pelattiin viimeksi torstaina ja nyt on sitten heti sunnuntain toinen peli. Onko se vaikuttanut jotenkin valmistautumiseen muuten kuin, että vähän tämä harjoittelun rytmi on muuttunut? No ei oikeastaan sen koommin, että nyt on sit vaan, eilen oli palauttavaa ja nyt on sit valmistavaa. Välttämättä ei ole niin kova intensiteetti reeneissä, jos on tällaisia tuplaväliviikkoja, mutta ei se oikein muuten vaikuta millään tavalla. Sieltä on tulossa Ilves Kissat vastaan ja se on ehkä semmoinen joukkue, että siitä ei ihan hirveästi ollut tietoa, niin mites pelaajille, onko sieltä kaiveltu jotain knoppitietoja? Ei ole kaiveltu. Oikeastaan aika tuntematon joukkue sen viime kauden jälkeen muuttunut niin paljon, että ei voi oikein sanoa mitään sen suhteen, että millainen vastustaja on ja millaisia pelaajia siellä on. Innolla odota sit peliä heitä vastaan. Nyt palataan takaisin Tammelaan. Siellä viimeksi ei päästetty yhtään maaliin, niin eikö se sillä lailla, että jos samasta jatketaan, niin helpompi on voittaa siinä kohtaa? Nimenomaan, siitä jatketaan. Kiitos. Kiitos.